Ja seuraava case study, seuraava vieras, on Mina Laama ja surun käsittäjät, joka myös saa ensi iltansa DocPointissa ja on katsottavissa verkossa vielä koko festivaalin ajan. Tämän esityksen otsikkona on paljastamisen ja suojelemisen tasapaino. Ole hyvä. Hei, kiitos. Joo, mun nimeni on tosiaan Mina Laamo ja olen dokumentaristi, elokuvan tekijä. Tämä Surun käsittäjät on mun ohjaama, käsikirjoittama ja tuottama elokuva. Mun puheenvuoron aihe on paljastamisen ja suojelemisen tasapaino, koska mä ajattelen, että juuri näiden asioiden leikkauspisteessä liittyy eettinen dokumenttielokuvan tekeminen. Paljastaminen voi kuulostaa tosi karulta sanalta, mutta mä käytän sitä silti, koska mä ajattelen, että jonkun muun sanan käyttäminen voisi olla vastuunpakoilua, koska niinhän me tehdään. Dokumenttielokuva pyrkii näyttämään maailmasta ehkä jotain sellaista, mitä ei ole nähty, jonkun semmoisen näkökulman tai asian tai vaikka historiallisen faktan. Siihen liittyy aina joku semmoinen jollain tavalla uuden ajatuksen esittäminen tai julkituominen. Mä puhun aluksi mun omasta suhteesta dokumenttielokuvan tekemiseen ja dokumenttielokuvan tekemisen etiikkaan. Ja sen jälkeen mä puhun case studyna vähän tästä Surun käsitteet -elokuvasta, joka tosiaan on DocPointin kotimaisen elokuvan sarjassa tänä vuonna. Surun käsittäjät on dokumenttielokuva surusta. Kun mä aloin tehdä sitä, niin se oli se mun raami. Ja aika monet sanoivat, että oho, aikamoinen kakku. Myös rahoittajat sanoivat, että voiko olla näin, ja halusi vähän tarkempia suunnitelmia sen suhteen, että mitä se elokuva sitten on. Mulle oli alusta alkaen aika selvää, että mä haluan tehdä sellaisen dokumenttielokuvan, missä jotenkin kuljetaan surun maailman läpi. Mun yksi lähtökohta oli se, että mä ajattelen, että kun jotain äkillistä tapahtuu, me vaikka menetetään joku lähiomainen tai joku muu tragedia tapahtuu, siitä syntyy semmoinen ikään kuin pitkä tyhjä katkos meidän elämässä, jolloin tuntuu, että se on aika mykkä se aikakausi ja jotenkin semmoinen, että maailma on yhtäkkiä aika toisenlainen. Voi olla, että se ei näytä ihan samanlaiselta. Ratikat kulkee ikkunan takana ja kaikki muut jatkaa elämäänsä niin kuin mitään olisi tapahtunut ja sitten oma maailma on keikahtanut nurin. Ja tämä oli ikään kuin se mun ajatus, että mä haluan tehdä semmoisen elokuvan, missä kuljetaan tämän surun ajan läpi. Sitä kautta oikeastaan tuli ajatus siitä, että mulla on elokuvassa 10 päähenkilöä, jotka kaikki on vähän omien surujensa kanssa hieman eri vaiheissa. Ei enää haluta puhua sillä tavalla surun vaiheista sinänsä. Se on niin kuin, ajatellaan, että se on liikaa niin kuin ihmistä rajoittavaa, että meidän kuitenkin omat prosessit kulkee ihan eri tavalla ja voi olla, että eri vaiheet soljuvat toisiinsa ja jokaisen kokemus on kuitenkin sit aina yksilöllinen. No, joka tapauksessa mä halusin ikään kuin tuoda tämmöisen surun maailman, mikä sitten loppupeleissä liittyy tosi paljon myös tähän aiheeseen, mikä on täällä tämä suojelemisen puoli. Mutta ennen kuin mä lähden siihen, niin mun ensimmäinen dia on itse asiassa mun elokuvasta ja se on tällainen. Tämä ei ole minun valitsema kuva, tai on sikäli, että se on elokuvan promokuvia, mutta tämä on niinku tässä dokumenttifestareilla tämä on nostettu pääkuvaksi ilman, että mä tiesin itse asiassa. Eikä siinä mitään. Tämä on ihan hyvä kuva. Kiinnostavaa tässä on se, että tässä on mun äiti, joka ei ole elokuvan päähenkilö eikä niinku liity elokuvaan millään tavalla muuten kuin, että hän on mun äiti. No, miksi tässä sitten on äiti eikä joku näistä elokuvan päähenkilöistä? Se onkin sellainen kysymys, että mun äitini liikkuu siellä surun maailman puolella. Tässä on tosiaan siis mustavalkoista kuvaa, missä on elokuvan nämä niin kuin päähenkilöt. Heidän niin kuin elämäänsä on tallennettu mustavalkoiselle filmille ja sitten on tämä toinen
surun maailma, joka voi olla tämmöinen unenomainen. Se voi olla uni tai se surun maailma tai miten sen haluaa ajatella, mutta se on sitten värillistä filmiä. Tässä elokuvassa on tämmöisiä surun hahmoja, joista yksi on sitten mun äiti hyvin lyhyessä hetkessä, mutta siellä on myös muita hahmoja, jotka esiintyy useamman kerran. Ja itse asiassa kun mä sain idean tästä surun maailman läpikulkemisesta, niin se oli tietenkin taiteellinen valinta. Mutta sen mukana tietenkin tuli myös eettisiä päätöksiä, jotka itse asiassa tuki sitä mun ajatusta, että vaikka tässä ihmiset kertovat todella henkilökohtaisista menetyksistään ja kokemuksistaan surusta, niin sitten kuitenkin tämä surun maailma, missä liikutaan ja mikä ei palaudu suoraan näiden päähenkilöiden omiin elämiin, onkin se elementti, mikä oikeastaan suojelee myös heitä aika paljon. Ja ehkä mä ajattelen, että yksi niin kuin tämän elokuvan vahvuuksia, jos tällaista asiaa voi sanoa omasta elokuvastaan, on ehkä se, että koska tässä on tämä surun maailma, mikä ei yritäkään kuvittaa kenenkään yksittäisen päähenkilön elämää tai kokemuksia tai sitä surua tai syitä, mitkä johtivat siihen suruun, niin se itse asiassa antaa myös katsojalle jonkinlaisen tilan heijastaa omia kokemuksia ja tuntemuksia ja ikään kuin, reflektoida ja elää sen elokuvan kanssa. Mä luulen, että jos mä olisin tehnyt semmoisen ratkaisun, että mä olisin kuvannut vaan ihmisten elämää ja arkea ja tosi tiukasti jollain tarkalla HD-kuvalla, missä näkyy kaikkia, missä ei ole filmin rakeisuutta, niin se voisi olla se voisi jättää katsojan paljon etäämmälle siitä elokuvasta sitten kuitenkin, koska siihen tulee se semmoinen tarkkailun etäisyys. Kun mä rupesin tekemään mun ensimmäistä dokumenttielokuvaani, joskus, tai siis tämmöistä, mikä oli siis pitkä yksikseni ohjaamani elokuva, se oli varmaan joskus 2000, ehkä 2011-2012, en tiedä, joskus silloin. Mä olin saanut kehittelyapurahan, jolla olin saanut kuvata vähän ja leikkasin ensimmäisiä demoja. Se mun elokuva, mitä mä silloin tein, oli Matka minuksi, joka on dokumenttielokuva nuorista naisista, riittämättömyyden kokemuksesta, itseinhosta, syömishäiriöstä. Ei mitään kovin helppoja aiheita. Ja kun mä kamppailin sen demon kanssa tosi paljon ja se tuntui, että vaikka mä tiesin elokuvasta, että minkä tyylistä elokuvaa mä haluaisin tehdä ja mitä mä haluaisin, että siinä oli se tuntui, että se demo koko ajan ei jotenkin yllä siihen tai että ei tällä demolla ainakaan mitään rahaa tule saamaan. Eräs minua vanhempi kollegani katsoi sen, tai siis ammatillisesti ainakin vanhempi katsoi sen ja sanoi mulle, että tässä tulee semmoinen tunne, että mä tiedän tosi paljon asioita ja haluan kovasti kertoa jotakin, mutta mä vaan vihjailen ja erittäin epämääräisesti. Ja se oli mulle todella, todella pysäyttävä kommentti ja kiitos siitä kommentista. Se sai mut miettimään sellaista asiaa, että jos mä oon dokumentaristi ja haluan tehdä elokuvia vaikeista asioista, niin mun täytyy osata itse ikään kuin puhua ja sanottaa ja myös ehkä jollain tavalla kuvittaa niitä asioita. Että mun täytyy pystyä jonkinlaiseen suoruuteen ja rehellisyyteen niiden aiheiden ja teemojen kanssa. Ja siitä ehkä kumpuaa myös tämä paljastamisen ajatus, että samalla kun mä teen sen tietoisen valinnan, että mä tuon ihmisten joitakin tosi henkilökohtaisia asioita julkiseksi, niin mun täytyy ikään kuin kantaa myös vastuu siitä, että mä paljastan jotakin. Ja se sitten taas tuo mukaan sit sen aspektin, että mun pitää pystyä myös suojelemaan jotain asioita. Paljastamisen ja paljastamisen termit liittyy minusta vahvasti aina siihen oman tarinan omistajuuteen ja oman itsen esittämiseen tai semmoisen, että minkälainen kuva, minkälainen representaatio sinusta tai minusta maailmalle välittyy. Ja henkilö, joka tulee mukaan dokumenttielokuvaan,
aina jossain määrin antaa ikään kuin sen vallan ohjaajalle, niin karulta kuin se kuulostaakin, mutta niin se on, että se valta on kuitenkin sitten sillä ohjaajalla ja myös vastuu siitä, että mitä se lopputulos on ja miltä se näyttää. Ja ainahan, ja sitten tavallaan tähän asiaan liittyy myös se, että dokumenttielokuvan tekijä on niin kuin yksi ihminen ja se on niin kuin pieni hänen näkökulmansa siihen aiheeseen, että ikinä mikään dokumenttielokuva ei voi kertoa niin kuin mitään totuutta yhdestä ihmisestä, mikä tekee siitä niin kuin vielä vaarallisempaa, koska me kerrotaan niin kuin osa totuuksia, mitkä tavallaan ovat totta, mutta tavallaan eivät koskaan ole mikään tosi tai koko totuus. Ja ehkä niin kuin juuri myös sen takia mä ajattelen, että se vastuu siitä on myös, se pitää niin kuin ottaa ja se pitää ottaa niin kuin tosissaan. Sitten mä ajattelen, että tämä elokuvan tekeminen oikeastaan sen demoon tajuamisen jälkeen, niin se on oikeastaan ollut sit niin kuin jatkuvaa tasapainon hakemista tämän suojelemisen ja paljastamisen välillä. Joo, ja ehkä useasti ajatellaan myös, että se dokumenttielokuvan etiikka, että se koskee niin kuin sitä, mikä se on se lopputulos, että miten ne ihmiset on esitetty siinä dokumenttielokuvassa. Mutta mä ajattelen, että se ei niin kuin vielä riitä, että kyse on koko siitä elokuvan prosessista, että se elokuvan tekemisen etiikka, sen täytyy ulottua siihen koko tekemisen prosessiin. Ja mä ajattelen myös, että se on jotain, mitä se täytyy tulla jossain määrin ohjaajalta myös sisäsyntyisesti. Että se ei voi olla mitään joku oppikirja tai joku, että mistä mä katson, että mikä on niin kuin eettisesti oikein, koska tapahtumat ja ihmiset ja elokuvat ja kaikki maailma siinä ympärillä on aina niin omanlaisensa ja jokainen dokumenttielokuva on siinä määrin niin kuin oma keissinsä. Niinpä mä just sanoin, että ei ole mitään ohjekirjaa, mutta sitten mä heti laitan tähän tämmöisen slaidin. Tämä ei ole mikään ohjekirja, nämä on minun itseni viime viikolla keksimiä juttuja, mitä olen tähän kirjannut. Mutta mä ajattelen, että ylipäätänsä niin kuin se etiikka ei koske pelkästään niin kuin dokumenttielokuvan tekemistä, vaan se laajenee minusta niin kuin isomminkin ehkä siihen, miten täällä maailmassa on muiden ihmisten kanssa. Mutta erityisesti dokumenttielokuvissa mä ajattelen, että pitää miettiä, että miten mä ylipäätänsä ohjaajana suhtaudun muihin ihmisiin. Tai mitä on toisen ihmisen kohtaaminen. Millä tavalla mä ikään kuin menen niihin kohtaamisiin. Suhtauduks mä ihmisiin nimenomaan ihmisinä, enkä vaan elokuvan henkilöinä. Onks niin kuin ohjaajan ja elokuvassa esiintyvän ihmisen suhde mahdollisimman tasa-arvoinen, mikä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että vaikka se tietyllä tavalla se valta siihen lopputulokseen on ohjaajalla, mutta miten sitä voi niin kuin lieventää? Voiko esimerkiksi olla mahdollisimman avoin sen mun niin kuin tekemisen prosessin suhteen, jolloin se ei tule ihmisille yllätyksenä se lopputulos. Tähänkin on niin kuin monenlaisia keinoja. Ja myös ehkä sellainen, että ihmiselle, joka on mukana dokumenttielokuvassa, että se on mahdollisimman, tai että koko ajan siinä on semmoinen tunne läsnä, että häntä ei painosteta mihinkään. Ja että se siinä elokuvassa mukana oleminen on vapaaehtoista. Koska ihmisille saattaa olla myös vaikea sanoa ei, että täytyy myös tavallaan itse olla jotenkin sensorit tarkkana sen suhteen, että milloin joku alkaa vaikka tehdä asioita miellyttääkseen minua ohjaajana, vai onko se niin kuin, että tuntuuko se koko ajan sit hyvältä ja oikealta siitä henkilöstä, kenen kanssa siinä tilanteessa ollaan. Ja sitten ehkä myös sellainen, että mitä ihminen saa itse siitä prosessista, johon on lähtenyt mukaan. Et mä ajattelen, että se, että on mukana, että sekin on väärä ajatus, että olisi jotenkin ohjaaja, joka riistää henkilöitä elokuvaansa. Että ei se nyt niinkään mene. Että kyllä siinä on koko ajan myös semmoista vastavuoroisuutta, että mä ajattelen, että esimerkiksi mun elokuvissa olleet henkilöt on kyllä kaikki, siis ja monet sanoneetkin, että heillä on ollut siitä jotain sellaista, niin kuin mitä on saanut myös itselleen siitä prosessista. Sitten on ehkä helposti sellainen harhaluulo, että
jos ohjaaja antaa elokuvassa esiintyvälle ihmiselle ikään kuin liikaa valtaa tai vaikutusvaltaa, tätä ehkä pelätään, niin sitten ajatellaan, että ohjaaja menettää siitä niin kuin jotain siitä omasta tekijyydestänsä ja kaikki tietävät, mitä se sitten tarkoittaa, jos sopalla on monta keittäjää. Mutta oikeastaan mä itse asiassa ajattelen ihan täysin päinvastoin. Mä ajattelen, että se, että elokuvassa esiintyvä henkilö kokee, että häntä kuullaan, kunnioitetaan, että hän on ikään kuin mukana osa sitä prosessia ja luomassa sitä prosessia, tarkoittaa lähes poikkeuksetta myös sitä, että hän suhtautuu siihen prosessiin ja ohjaajaan ja kuvausryhmään luottavaisesti, mikä välittyy suoraan siihen kuvaustilanteeseen. Ihmiset on rennompia, rehellisempiä, enemmän omia itseään. Ja nämä on oikeastaan ne asiat, mitkä tekee ihmisestä kiinnostavan. Tämän takia me katsotaan dokumenttielokuvia. Meillä on luontainen taipumus viehättyä ihmisistä, joiden me koetaan olevan aitoja ja teeskentelemättömiä. Mä ajattelen, että kyse on niin kuin perustavanlaatuisista psykologisista vuorovaikutus- ja yhteistyötaidoista, ei mistään niin kuin salaopeista tai silmänkääntötempuista tai jostain opaskirjasta, että teen näin. Ja sitten mä ajattelen, että vuorovaikutus- ja yhteistyötaidot on sitä parempia, mitä paremmin niin kuin tämä ohjaaja ihminen tuntee itsensä ja miten niin kuin välitön ja aito hän itse pystyy olemaan niissä tilanteissa. Et mä tosi useasti sanonkin, että tämä on todella henkilökohtainen ammatti. Et mä en oikeastaan, niin kuin, jos mä menen jonnekin kuvauspaikalle ja rupean esittämään jotain elokuvaohjaajaa, niin silloin menee niin kuin tosi pahasti hutiin. Et mun ainoa tapa jotenkin tehdä tätä työtä on olla minä itse. Mulla on muutamia tämmöisiä perusperiaatteita, joiden mukaan mä työskentelen ihmisten kanssa ja joita mä myös sanotan ihmisille. Nämä on myös sellaisia, että ei mulla mikään tämmöinen ohjekirja, mutta näitä mä niin kuin viime viikolla, kun muistaakseni tätä tein, niin kirjasin. Ihan ehdoton on semmoinen, että mä en painosta koskaan ketään. Se liittyy niin kuin mihin tahansa kuvaamiseen tai tilanteeseen. Ja tämä on myös niin kuin sellaista niin kuin hienovaraista, että tavallaan pitää pystyä niin kuin näkemään se, että jos jollakin on vaikka joku asia epämukava, mitä vaikka ehdotan, niin pitää pystyä myös jotenkin peruuttamaan niistä omista ideoista. Mulla on myös semmoinen, että mä yritän olla yritän vahvasti olla suostuttelematta ketään, mihin liittyy esimerkiksi semmoinen asia, että jos mä oon yhden kerran pyytänyt jotain ihmistä, että haluaisit sä olla mukana tämmöisessä elokuvassa, jos sanoo, että ei, niin sit mä uskon sen ja hyväksyn sen. Aina jos mä lähestyn jotain mulle tuntematonta henkilöä, mikä on mulle ehkä itse vaikeinta, jonkinlainen semmoinen tunkeutuminen jonkun ihmisen elämään. Ja jos mä vaikka ehdotan jotain tapaamista ja teen sen vaikka sähköpostilla, niin mä mainitsen aina, että mulle ei ole pakko vastata ja mä ymmärrän täysin, jos mun lähestyminen tuntuu liian tungettelevalta tai ikään kuin, että tämä mun ehdotus, mikä se onkaan, niin tuntuu väärältä. Mä kerron aina avoimesti, mitä mä oon tekemässä. Liittyy kaikkeen siis, että mitä mä haluaisin kuvata ja ennen kaikkea miksi. Ei ole varmaan semmoista kohtausta, mitä mä en olisi joskus niin kuin selittänyt, että miksi se on mulle tärkeä. Mä myös selitän sen, että miksi se elokuvan aihe on mulle tärkeä, että miksi mä niin kuin ylipäätänsä haluan tehdä sen elokuvan ja mitkä mun niin kuin omat motiivit on. Mä en salakuvaa ketään, kuvattava on aina tietoinen siitä, että milloin kuvataan. Mä sanon aina, että hankkeesta voi peruuttaa niin kauan, kuin elokuva on leikkausvaiheessa. Siinä vaiheessa mä haluaisin niin kuin varman tiedon, koska sen jälkeen asioista rupeaa tulla tosi kallista ja hankalaa, jos valmista elokuvaa ruvetaan leikkaamaan niin, että joku henkilö vaikka leikataan pois sieltä. Tämä on ihan käytännön niin kuin juttu. Ja kaikkien haastattelujen ja kuvauksien jälkeen voi aina sanoa, jos tulee katuma päälle, että ei halukaan, että joku asia on julkinen. Tämän voi tehdä myös siinä niin kuin elokuvan leikkausversioita katsoessa tai pyytää muutoksia, jos on sellainen kokemus, että on tullut esitetyksi väärin. Ei ole tainnut koskaan kukaan pyytää mitään muutosta. Mutta mä oon myös varautunut siihen, että jonain päivänä sellainen asia tai hetki voi tulla ja sitten vaan täytyy tehdä siitä
sillä tavalla, että kaikki on tyytyväisiä. Sitten mä ajattelen, että lopputulos on se, että kun asioista puhutaan etukäteen ja ne kuvaukset on ollut aika hallitut ja ihmiset on tiennyt, mitä on kuvattu, mitä on sanottu haastatteluissa. Mä oon saattanut itse sanoa, mitkä asiat minusta on ollut jotenkin vaikka minuun puhutellut. Ja se prosessi on ikään kuin avoin kaiken aikaa, niin ongelmia ei oikeastaan ole tullut. Ja mä luotan siihen, että se on niin kuin se ainoa mulle oikea tapa tehdä näitä juttuja. Mä ajattelen myös, että se tekemisen etiikka välittyy aina lopputulokseen. Kunnioituksella tehty saa myös sen lopputuotteen näyttämään kunnioittavalta. Ja sitten nyt mä haluaisin korostaa, että kunnioittaminen ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö ihmisiä voisi esimerkiksi haastaa puhumaan tai kohtaamaan vaikeita asioita. Mä ajattelen, että kyse on enemminkin semmoisesta turvallisesta ja luottamuksellisesta ilmapiiristä, jossa voi niinku kokea, että saa olla oma itsensä ja tulee kuulluksi, nähdyksi ja hyväksytyksi just sellaisena kuin on. Ja tämäkin on minusta ihan tällaista niinku klassista ihmisenä olemista, eikä pelkästään niin kuin dokumenttielokuvan tekemistä. Silloin kun mä tein tätä Matka minuksi -dokumenttielokuvaa, mä samanaikaisesti tein mun lopputyötä, tai vai olisiko se ollut, että mä tein ensin leffan, tai no joo, no anyway, mutta siis joka tapauksessa mä siinä tekemisen vaiheessa, silloin mä muistan, että mä kirjoitin postit lapulle itselleni semmoiset niin kuin pienen listauksen, mitä mä ajattelin silloin, että miten mä haluan, millaisia elokuvia mä haluan tehdä ja miten mä haluan itse toimia ihmisten kanssa. Ne menee näin. Älä moralisoi, älä luule tietäväsi paremmin. Ja tämä liittyy esimerkiksi, että jos elokuvan aihe on, tai se mistä vaikka puhutaan, on niin kuin, vaikka se nyt olisi suru, mistä mä ajattelen, että mulla on jotain ajatuksia, niin siitä huolimatta mä oon ikään kuin auki sille ajatukselle, että ne mun ajatukset ei ole oikeita tai että mulla ei ole mitään niin kuin suurempaa tietoa. Tämä oli ehkä niin kuin selvempää silloin edellisessä elokuvassa, missä esimerkiksi mä ajattelin, että jos henkilö, joka puhuu syömishäiriöstä, mitä on kauhean vaikea ehkä ymmärtää, jos ei sitä ole sairastanut, niin mun tehtävä on niin kuin kuunnella ja mä tiedän siitä asiasta vähemmän kuin se, ketä mä kuuntelen. Älä esitä mitään, ole oma itsesi. Uskalla myötäelää, tämä on minusta yksi tosi tärkeä juttu. Tunne itsesi ja kunnioita. Ja nyt kun mä ajattelen, niin nämä on siis edelleen kyllä sellaiset, että näiden mukaan mä yritän elää. En ehkä aina täydellisesti onnistu, mutta joka tapauksessa tämä on ollut semmoinen mun työhuoneen taulu ainakin. Nyt mä puhun sitten vielä Surun kesyttäjät -elokuvasta. Onko mulla paljon aikaa? Hyvä katsonut. Sä menit jo sinne. Okei, hetkenä. Joo, ei mulla ole paljon. No, Surun kesyttäjien tekeminen oli tosi vaikea. Mä olin saanut käsikirjoitusapurahan ja jonkun kehittämistuen ja musta tuntui, että mä en pysty vaan aloittaa sitä. Ja ongelma oli ehkä se, että musta tuntuu, että mä en halua etsiä ihmisiä siihen elokuvaan, koska musta tuntuu, että se on tosi haaskalintumaista, jos mä rupean laittaa Facebookiin jotain, etsin, oletko surullinen, tule juttelemaan tänne kanssani. Tuntui todella vastenmieliseltä. Mutta sitten mulla kävi oikeastaan semmoinen juttu, että mä tapasin yhden henkilön, jonka hieman tunsin häntä, emme todellakaan tunteneet hyvin, ja hän kertoi tragediasta, joka häntä oli kohdannut mun ihan lähikotipiirissäni. Ja mä silloin tavallaan tajusin sen, että ei mun tarvitse niinku etsiä tätä aihetta mistään. Että jos mä niinku avaan silmät ja katselen vähän ympärille, niin mun ympärillä on surua, koska suru on osa elämää ja sitä on niinku aina meidän niinku lähipiirissä. Niinpä siinä oikeastaan kävi niin, että kaikki ihmiset, jotka tähän elokuvaan valikoitu, niin on mun lähipiiristä tai sitten kauimmiltaan silleen, että siinä on yksi ihminen välissä ja sitten on jo tämä seuraava. Että tässä tuli myös tämmöistä oman elämän arkeologiaa ja se itse asiassa tuntui tosi hyvältä. Olikin aika kivaa, ettei henkilöiden tarvitse olla jotenkin mulle tuntemattomia kaukaa, vaan he voikin olla mun ystäviä ja perheenjäseniä ja tuttuja muista asioista. Tässä elokuvassa oli tämmöisiä muutamia kohtia, tai siis mä listasin tähän, mitkä on
on tehty myös ehkä siitä, niin kuin, toki taiteellisista lähtökohdista, mutta myös niin kuin, jos otetaan nyt huomioon myös tämä henkilöiden suojeleminen. Haastattelut on tehty pelkästään äänenä, ilman kameraa. Se ei myöskään tuo niin kuin, lisäjännitettä niihin tilanteisiin, kun puhuu itselleen tärkeistä asioista. Visuaalinen kuvamateriaali irtautuu henkilöiden tarinoista. Tästä mä kerroin jo, että siellä on se surun maailma, mikä ei ole mitään kuvituskuvaa. Kuvattiin filmille, mikä lisää sellaista kuvamateriaalin fantastisuutta ja myös irrottaa sitä ikään kuin semmoista arkirealismista. Ihmiset esiteltiin potrettikuvina, semmoisissa niin kuin hyvin tiukassa, missä he ei puhu niin kuin mitään, katsovat vain kameraa. Mä ajattelen, että niihin kuviin liittyy semmoinen surussa oleva samanaikainen hauraus ja vahvuus. Ja sitten oikeastaan, että haastattelut keskitty ei siihen tragediaan, mitä tapahtui, vaan nimenomaan siihen aikaan sen jälkeen. Ja ylipäätänsä sitten vielä lopuksi mä ehkä sanoisin, että niinku kaksi asiaa. Yksi asia on se, että mä ajattelen, että se tekeminen ei lopu siihen, kun se elokuva on valmis tai se vastuu siitä suojelemisesta. Niinpä mulla on esimerkiksi semmoisia, että mä en puhu ihmisistä niin kuin ohi sen elokuvan. Mä en, tosi useasti kysytään näitä kysymyksiä, että mitä heille nyt kuuluu. Mä saatan vastata, että hyvää tai että en kommentoi, koska se ei niin kuin kuulu enää tähän mun tonttiin. Ja sitten oikeastaan sellainen, että dokumenttielokuvan tekijä paljastaa aina myös itsensä jollain tapaa. Tässä olen minä ja se nyt ei liene mikään yllätys, että olin surullinen, kun tätä elokuvaa aloin tehdä. Ja mun niin kuin, omakin tarina siellä kulkee mukana jollain tapaa. Ja jos ei tässä niin kuin, muuten paljasta itseään ainakin sillä tapaa, että tämmöisiä asioita mä ajattelen, että niin kuin, tällaista tulee minusta. Se on jo jonkinlainen paljastus. Ja nythän mä oon tietenkin itse joutunut, kun mä annan haastatteluja vaikka, niin kohtaamaan ikään kuin sitä asiaa, että mut kysytään asioita, että miksi mä tein tämän elokuvan. Ja vaikka se ei ehkä aina, mä oon tehnyt tämän elokuvan kuitenkin sen takia, että mä ajattelisin, että ihmiset uskaltaisivat puhua rehellisemmin ja suoremmin suruistansa ja että se olisi niin kuin meidän arjessa tavallisempi ja normaalimpi asia kuin mitä se ehkä tällä hetkellä on ja yritän elää niin kuin saarnaan. Mutta tämä on mun virallinen osuus. Kiitos. Kiitos. Kaikkiin sun kysymyksiin. Okei. Palaisin siihen paljastamiseen ja suojeluun tässä. Sä varmaan käytit kaikki tarinat ja kaikki henkilöt, mitä sun oli, mitä siellä... Niin, sitä mäkin kysyn. Niin on se. On se niin kuin tästä... No niin, nyt se on. Joo, no niin, kiitos. Eli vastasit jo kaikkiin kysymyksiin, mutta tästä otsikosta paljastamisen ja suojelun tasapainosta, niin millä lailla sä joudut suojelemaan niitä henkilöitä, jotka tässä esiintyy ja Mitkä ne oli ne dilemmat? Joo, ehkä puhuisin niin kuin se suojelemisesta sillä tavalla laajemmin, että mä ajattelen, että se, että ihminen puhuu vaikka todella henkilökohtaisista asioista tässä suruistansa, mutta että se jää ikään kuin niihin asioihin, että mä en esimerkiksi vaikka esittele isosti, että täällä hän asuu ja sitten tällainen mies hänellä on ja jotenkin se niin kuin tavallaan, että se tieto, mitä siitä ihmisestä tulee, on kuitenkin aika pientä. Toki mun täytyy kertoa esimerkiksi siitä, että mikä sen surun on aiheuttanut jotakin. Muutenhan se leijuisi niin kuin ihan sfääreissä ja katsoja miettisi vaan koko ajan, että mitä tälle henkilölle on tapahtunut, että mistä se puhuu. Että jotain semmoisia niin kuin ankkuritietojahan mun on pakko antaa, että vaikka veli hukkui tai poika kuoli tai niin kuin tämmöisiä asioita. Ja me itse asiassa tosi paljon mun leikkaajan kanssa mietittiin sitä tasapainottelua, että mikä on se pienin, esimerkiksi tässä, että mitä on tapahtunut, että mikä on se pienin tietomäärä, millä asia, mikä niin kuin riittää ikään kuin siihen pohjatiedoksi. Ja sittenhän nämä ihmisten, mitä ne puhuu, niin nehän on hyvin semmoisia niin kuin välillä myös ei-konkreettisia tai semmoisia niin kuin ajatuksellisia ajatuksia surusta paljon myös.
Tässä oli monenlaista surua, ettei ollut vain kuolemaa, mutta vaan oli myöskin eroa ja, ja niin kuin kotiseudun jättämistä ja, ja tota, sairautta. Ja hirveän erimittaisia tarinoita myös. Kävikö kenellekään niin, että hän ei olisi toipunut surusta ja miten se vaikutti tähän, kerrontaan, jos oli? No joo, mä en oikeastaan, musta tuntuu, että mä oon vähän luopunut tuosta toipuminen ajatuksesta. Okay. Sillä välin, kun mä ajattelin, että sekin määrittää niin valtavasti. Surun kesittäjä. Nimenomaan, mutta sehän oli vain kikka saada ihmiset katsomaan tätä elokuvaa. Kun mä ajattelin, että se surun kesyttäminenhän on niin kuin paradoksi tietyllä tavalla. Että mä ajattelen, että ehkä se suru enempi kesyttelee meitä. Ja ehkä niin kuin mä ajattelen, että ehkä se surun kesyttäminen voisikin olla jonkinlaista niin kuin antautumista sille surulle. Tai jotenkin sen asian hyväksymistä. Että voisiko kesyttämistä olla se, että, antaa sen surun olla ja ikään kuin toimia meissä. Ei tietenkään niin, että jotenkin tietoisesti yritän pahentaa oloani. Ei tietenkään mitään sellaista. Mutta ehkä jonkinlainen niin kuin hyväksymisen taso siinä. Katsot sä, että vaikutit siihen, että miten se prosessi muuntui? Etenee. Siis niin kuin ihmisten kohdalla vai? Niin. No en mä tiedä. Ehkä ainakin siinä tapahtuu varmaan sellaista, että sitä niin kuin pohtii enempi. Koska siis mehän niin kuin keskusteltiin ja oli ikään kuin tämä prosessi käynnissä, niin ehkä siitä on niin kuin tietoisempi. En mä voi sanoa, että en mä ajattele, että mulla nyt on niin kuin niin suuri merkitys, että nämä kuvauspäivät oli hyvin rajatut ja haastattelutkin oli hyvin rajattu. Että mä en niin kuin sillä tavalla ollut heidän elämässä. Toki hän on mun elämässä, kun he on mun niin kuin lähipiiristä. Että mä tiesin ja tiedän edelleen, että mitä heille kuuluu. Niin. En mä voi sanoa tuollaista, että mulla olisi ollut ehkä niin kuin mitään hyvästä tai huonosta siihen annettavaa, mutta ehkä me oltiin niin kuin enemmän sit kanssakulkijoita, että ehkä tämä yhdisti meitä. Entä sulla itsellesi? Mainitsit, että sulla oli itsellä suruprosessi käynnissä, niin oliko tämä niin kuin tavallaan sun surun käsittely? Oli. Mä oon dokumentaristi ja sit mun keino ehkä jotenkin selviytyy tässä maailmassa on tehdä ehkä dokumenttielokuvia. Ja mä ajattelen, että ainahan ne dokumenttielokuvat jollain tavalla sitten niin kuin tulee itsestä. Tai ehkä joku tilaustyö, ehkä sitten ei. Mutta mä ajattelen ainakin, että miten mä teen niitä. Niin että sit kyse, jos tekee 5 vuotta jotain elokuvaa, niin kyllä siinä täytyy olla joku niin kuin oma motivaatio, miksi se aihe, mikä saa niin kuin palaamaan siihen aiheen äärelle ja miksi siitä haluaa niin kuin ylipäätänsä tehdä ja niin kuin pohtia sitä aihetta. Joo, kyllä mun lähtökohtaiset mä ajattelin, että mä en halua olla katkera. Että mun täytyy jotenkin, tai katkeroitua, että mun täytyy niin kuin jotenkin selvittää välini tämän surun kanssa. Joo. Sä mainitsit leikkaajan kanssa pohdit näitä asioita ja tässä on ollut luovana tuottajana Pia Andeli, itse olet tuottaja, niin minkälainen se pohtimisprosessi nimenomaan näiden eettisten kysymysten suhteen on ollut? Et kuinka paljon siihen tarvitaan muita ihmisiä ja kuinka paljon sä itseksesi käyt sitä? No kyllä me itse asiassa leikkaaja Päivi Kettusen kanssa jo puhuttiin paljon esimerkiksi siitä, että miten ihmisiä kuvataan. Joo. Ja toki mä ajattelen, että se kulkee siinä vähän niin kuin koko ajan niin kuin taiteellisten kysymysten rinnalla. Että ne ei välttämättä ole niin kuin, että nyt mietitään tätä ja sitten mietitään tätä, että ne vähän on enempi jotenkin siinä samanaikaisesti. Tuuli Kuittisen leikkaajan kanssa mietittiin kanssa tietenkin niin kuin paljon sitä, että miten niin kuin, varsinkin tätä niin kuin tiedon määrää, että miten paljon ihmistä täytyy tietää ja milloin se niin kuin mikä riittää. Kyllä mä ajattelen, että kyllä se eettinen ajattelu menee, mutta mä ajattelen, että onko se edes niin kuin ajattelua, että onko se enemminkin vaan sellaista, että jotkut asiat ei tunnu hyvältä. Että katsotaan tämän kohtaa, sitten on silleen, että tässä on vähän niin kuin väärä sävy tai jotenkin, että tämä ei nyt ihan tunnu hyvältä ja sitten muutetaan vähän jotain ja nyt okei, tämä tuntuukin paremmalta. Että se on myös ehkä sellaista, niin kuin, sitä on kuitenkin ensin niin kuin itse siinä se esikatsoja ja ensimmäinen katsoja sen leikkaajan kanssa. Ja se, millaisia tuntemuksia joku kohtaus vaikka minus herättää, niin siihenhän mun täytyy niin kuin luottaa. Aivan. Tämä, siis dokumentilla ja tällä elokuvalla on vaikutuksia siis sinuun, niihin päähenkilöihin ja sitten vielä katsoja. Niin minkälaisia vaikutuksia sä toivot tai odotat, että tällä olisi katsojiin? Mihin? Joo, no ehkä mä toivoisin tälleen niin kuin isommin sellaista, että niin kuin mä tuossa sanoinkin, että,
Et nyt meillä on ehkä aika paljon sellaista ajattelua, että suru on jotenkin kuin poikkeustila tai joku sellainen sivuraide tai jonnekin, mihin mä niin kuin humpsahdan. Ja sitten mun pitäisi tosi nopeasti olla sieltä viikon, niin nimenomaan no. 2 päivää sairauslomaa ja sitten niin kuin takaisin tänne niin kuin samoihin hommiin, mitä olin just aikaisemmin sitä ennen tekemässä. Et ehkä mä toivoisin, että... Ja sitten meillä on tämä yhteiskunta, että meillä on aika kiire tässä yhteiskunnassa. Ja sitten surun prosessit taas on niinku tosi hitaita. Että mä ajattelen, että siinä on paljon sellaista, niinku, mikä ei oikein sovi yhteen tämän ajan kanssa. Niin ehkä mä toivoisin, että olisi enemmän vähän tilaa sille niinku itsensä kanssa, mutta myös niinku, ja siis suhteessa myös muidenkin. Että jos joku kertoo, että en voi nyt kauhean hyvin, niin sitten se ei ole vaan silleen, että aah. Nyt täytyy muuten mennä, vaan että olisi ikään kuin vähän aikaa niin kuin olla näiden asioiden kanssa. Sitten kyllä mä ajattelen, että se, että mitä enemmän on sinut itsensä ja tunteidensa kanssa, myös sellaisten tunteiden, mitä me niin kuin mielellään ei ehkä haluttaisi kokea tai mitä me ei haluttaisi, että ensimmäinen ajatus meistä on, että me oltaisiin jotenkin sovussa niiden kanssa, niin olisi helpompi elää, niin mä uskon. No niin, tämän elokuvan surun kestäjät kanssa voi elää 5 minuuttia. Tunti kuusi minuuttia. Ja eettinen keskustelu jatkuu tämän pienen tauon jälkeen noin 3:20. Ja silloin Elina Talvensaari ensin ja Sami Kieksi toiseksi.